Se on moro ihmiset. No, mä muutin tätä alkua. Moikka vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä mä ratsastajan innespäin. Mä teen tätä tallipostauksen, koska Roos on, että pitää tehdä. Mutta me ostettiin, tai no me saatiin Endygirlistä levy, tällainen. Ja se on hyvä peli, Friends. Mutta siis täällä on niinku, täällä ei piikkisuka, mutta täällä on niinku juuriharja, sitten pölyharja, kumisuka, kaviokoukku ja sitten sellainen harjausharja, en mä tiedä mikä se on. Ja sitten täällä olisi sienikin ollut mukana, mutta ei me otettu sitä. Se oli vähän joten glitterissä ja tälleen. Mutta juu. Sieltä tulee itse Roosa. Kiva tää valaistus. Roosa oli eilen mukana mun videossa. Ja siellä Roosa rupesi vaan mainostaa meidän tiimiä. Niin tuollainen annetaan, jos me voidaan antaa syödä. Mutta joo, nähdään sitten videossa. Pandan ja nallekarhun yhdistelmä. Ja hepan tietysti. Hei. Nyt. Mun takakamerassa on pari sellaista viiltoa, niin sen takia mun takakamera on mennyt vähän paskas. Joten pahoittelen. Lopeta! Siitä on tämä. Tämästäkin voi laittaa. Se on helppo sillain, koska se on niin löysiä sellainen. Ei sehän tee nyt väliä. Meillä on siis tallissa porpoisen tallissa. Mä otan sen kiinni. Aivan. Hei! Syöjä. Miten se on sidottu kiinni? Ja sittenhän sillä, että mä kiristän sen vielä. Hei. Kuvaa jo. Juokset tulee se. Mä en osaa. Era vaan. Tää meni täällä. Oi. Oi. Miksi se aina säpsähtää? Mä en nyt yhtään tiedä minkälaista hikitreeniä sä odotat, mutta siis... Kevyt istunto. Laukka! Hyvä. Hyvä.
taputa. Ja sitten ja sitten taas pysähdys. Sori. Jaukka. Hyvä! Poja! Hienosti! Taputa! Leevi alkaa pääse vauhtiin. Jaukka. Ritti. No niin, Laukka. Se menee sen esteen yli, mutta se ei niinku nosta sitä siinä ennen estettä. Koita vielä. Ja nyt kunnolla täräytät. Jos noin. Hyvä! Hyppäs vähän kaukaa, mutta pääsi yli. Vai tolla? Laukka. Hyvä. Jatka. Poja. Hyvä. Hyvä. Mikä tää on? Really? Kakkatuokio. Ryminällä. Jatka. Mitä toi oli, Eevi? Toi ei ollut ihan suunnitelmien mukainen. Laukka! Mitä ne on sun jo? Laukka! Hyvä! Jatka! Hieno hyppy! Voi tulla. Laukka vaan! Laukka! Kunnon Laukka! Hyvä! Haluatko sä mennä vielä kerta? Enää mennä, kaikki on ohi. Haluatko sä ratsastaa talliin? En mä tiedä. Voit sä ratsastaa, jos sä haluat. Häh? Nuuppakorva. Se pieras. Sä pääset taas hetkonen.